ideasta yritykseksi. Kirjanpito. Tässä videossa käymme läpi yrityksen kirjanpitoa sekä kirjanpitolaissa säädetyt vaatimukset. Käymme myös läpi veroilmoitukseen vaadittavat asiat. Suomessa kaikki yritykset ovat velvollisia huolehtimaan kirjanpidosta. Kirjanpidon tehtävänä on tuottaa tietoa yrityksen taloudesta. Yritysverotus on hyvin säänneltyä ja sitä myös seurataan. On suositeltavaa ulkoistaa kirjanpito kirjanpitäjälle, mutta on myös tärkeää ymmärtää kirjanpidon perusteet, jotta voisit hyödyntää sitä tietoa liiketoiminnan kehittämisessä. Kirjanpitäjällä on tärkeä rooli yritystoiminnassasi. Kun valitset kirjanpitäjän, kannattaa kysyä, jos heidän palvelut koskevat vain kirjanpitoa ja tilinpäätöstä, tai jos kirjanpitäjä voi myös konsultoida yrittäjää ja käydä läpi tilinpäätöstä yhdessä yrittäjän kanssa. On myös suositeltavaa käyttää auktorisoitua tilitoimistoa. Kirjanpitolaissa kirjanpidon vaatimukset määräytyvät yrityksen koon ja yritysmuodon perusteella. Toiminimiyrittäjällä on kirjanpitovaatimuksissa merkittäviä helpotuksia. Hän voi esimerkiksi valita, jos hän pitää yhdenkertaista vai kahdenkertaista kirjanpitoa. Osakeyhtiössä, osuuskunnassa sekä avoimessa yhtiössä ja kommandiittiyhtiössä kirjanpito on aina tehtävä kahdenkertaisena ja kirjanpidosta on laadittava tilinpäätös. Kirjanpito perustuu tositteisiin. Tilitoimisto hoitaa yleensä tositteiden kirjaamisen kirjanpitoon ja sinun tehtäväksi jää laatia myyntilaskut, maksaa ostolaskut sekä seurata myyntisaatavia. Kirjanpito tehdään yleensä kuukausittain ja kun yrityksen tilikausi on päättynyt, kirjanpidosta laaditaan tilinpäätös. Tilikausi on yleensä 12 kuukautta ja se voi olla myös muu kuin kalenterivuosi. Yrityksen ensimmäinen tilikausi voi olla tavallista lyhyempi tai pidempi, korkeintaan 18 kuukautta. Mikro- ja pienyrityksellä tilinpäätös sisältää tuloslaskelman ja taseen sekä niiden liitetiedot. Tuloslaskelma osoittaa, miten yrityksen tulos on muodostunut, ja tase näyttää yrityksen taloudellisen aseman, eli varat ja velat. Jos osakeyhtiön, osuuskunnan, avoimen yhtiön tai kommandiittiyhtiön taseen loppusumma ylittää 100 000 euroa, liikevaihto ylittää 200 000 euroa tai yrityksen palveluksessa on yli 3 henkilöä, tilinpäätös kulkee vielä tilintarkastajan kautta. Liikkeen ja ammattinharjoittaja ei tarvitse tilintarkastajaa. Jos sinulla on osakeyhtiö tai osuuskunta, tilinpäätös täytyy julkistaa kaupparekisterissä 2 kuukauden kuluessa tilinpäätöksen vahvistamisesta. Rekisteröinnin voi tehdä veroilmoituksen mukana tai ilmoittaa suoraan Patentti- ja rekisterihallitukselle. Liikkeen tai ammatinharjoittajan ei yleensä tarvitse rekisteröidä tilinpäätöstä, paitsi jos liiketoiminta on kasvanut miljoonien eurojen suuruiseksi. Jotta saisit kokonaiskuvan yritystoiminnan aloittamisesta, kannattaa katsoa koko opastusvideosarjamme. Lisätietoja saat yritysneuvojiltamme.